Moikka taas kaikille ja tervetuloa Vubu TVn pariin. Tänään olisi luvassa uutta ja jännää, nimittäin mä avaan tällaisen Lego City-paketin. Kyseessä ei ole mikään uusi paketti, vaan itse asiassa tää on tosi vanha. Tää on vuodelta 2005, mutta mä halusin tehdä tällaisen avausvideon. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Kyseessähän on siis ihan tällainen perus Rosvo-poliisisetti. No niin, tästä se sitten lähtee. Eli kyseessä on tällainen Lego Cityn poliisin vangin kuljetussetti. Elikkä vähän niinku tällaisena pienenä vankilana toimii tolle Rosvolle tää poliisiauto. Ja sieltä tuli nyt kaikki osat esiin. Otetaan vielä sieltä toi esitekin noin. Ja siinä on varmaan auton pohjakas noin. Okei, siinä meillä näkyy nyt kaikki osat ja tässä on tää esite. Mä luulen, että tää on aika nopea setti kasata ja kattokaa, täältä tuli muuten näitä tarroja. Täältä voi valita joko englanninkielisen tekstin tai sitten saksankielisen tekstin, jos sä haluat laittaa siihen vaikka polizei. Mutta mä laitan ton englanninkielisen eli police. Ja katsotaanpas mitä täältä löytyy. Okei, eli aika seikkaperäiset ohjeet on tohon autoon ja mä aloitan näistä hahmoista eli poliisista ja Rosvosta. Mut ihan ekana meidän täytyy avata nämä pussit. Aikamoinen läjäosia vai mitä? Elikkä täällä näkyy tää näin, että tää on vuodelta 2005. Halusin vielä tästä näyttää. Okei, mutta tässä on nyt Rosvo ja poliisi. Aloitetaan näistä. Mä aloitan kasaamisen tästä poliisikonstaapelista. Voisikohan tää olla sellainen? En osaa sanoa, mutta huomaatteko eron nykypäivän näihin poliisisetin vaatteisiin? Nimittäin täältä löytyy tällainen musta puku. Nykyäänhän ne taitaa olla tommosia sinivoittoisia. Enpä muuten ole varma, löytyykö tällaista mustaa asua enää näiltä poliiseilta keneltäkään. Mutta tää on oikein tyylikkään näköinen, käännetäänpä sitä vähän ympäri. Itse asiassa toi hattukin taitaa olla aika erikoinen, nimittäin nykyään näiltä poliiseilta taitaa löytyä pääasiassa lippiksiä. Mutta mennäänpä sitten seuraavaksi tähän Rosvo-hahmoon. Tässä ei olekaan hirveästi eroa näihin nykypäivän rosvoihin. Vai mitä sanotte? Tältä löytyy muuten kultahammaskin. Hups, sepäs lensi sinne vauhdikkaasti, mutta laitetaanpa tälle tää pipo vielä tähän päähän, kas noin. Ja siinä meillä on valmiina Rosvo. Se on varmaan lähdössä ryöstöretkelle. Katsotaan sitäkin täältä toiselta puolelta. Selvä. Nyt on molemmat hahmot kasassa. Ja tältä ne näyttävät yhdessä. Elikkä ne olivat tässä. Mutta nyt mennään tähän autoon. Siinä se on koko komeudessaan. Aloitetaanpa sitten. Mä oon vähän nopeuttanut tätä videota, koska tässä on aika monta osaa. Aloitetaan ihan tästä pohjasta tietenkin. Siitä onkin jo jonkun aikaa, kun mä oon viimeksi kasannut tällaista Lego-settiä, mutta mä muistaisin, että joku toivoi, että mä voisin tehdä tämmöisen kasausvideon, niin mä ajattelin, että no miksipäs ei, toivottavasti ei haittaa, että tää on vähän vanhempi malli. Oho, nyt meni väärään kohtaan. Mutta tosiaan mä ajattelin, että tää on aina ajankohtainen tää Rosvo-poliisi-aihe, tai ainakin mä tykkään itse tästä aiheesta. Mutta keskitytään kasaukseen. Hups, mulle ei mennä millään pysyä kädessä nämä osat, nämä on liukkaita. Mutta nyt tämä etenee täällä hyvää vauhtia. Tässä tulee nyt valot. Nykyäänhän näille Lego Cityn poliiseille on keksitty ties minkälaisia härveleitä, millä ne voi liikkua, mutta mun mielestä nämä on parhaita tämmöiset ihan peruspoliisiautot. Vaikka en mä nyt tiedä, onko tämä ihan perus, mutta täällä voi ainakin kuljettaa näitä rosvoja. Ja se on kai se pääasia. No niin, nyt laitetaan nämä renkaiden, mitkäs nämä nyt onkaan, nämä paikat tänne näin. Itse asiassa vaikka tästä Lego-setistä on jo aika kauan, kun tää on ilmestynyt vuonna 2005, niin tää ei näytä kauhean vanhanaikaiselta. Nimittäin kyllä tässä nämä kaikki osat on aika samanvärisiä kuin nykyäänkin noissa poliisiseteissä. Eli tää on aika helppo yhdistää näihin nykypäivänkin setteihin. Jos multa kysytään, niin mä tykkään varmaan kaikkein eniten niistä ihan vanhoista Legoista, mutta toisaalta niin niillä ei ollut vielä tämmösiä näin ilmeikkäitä kasvoja kuin nykypäivän Legoilla. Elikkä esimerkiksi näillä rosvoilla, niin tälläkin on tällainen
erittäin ilkikurinen hymy. Niin siinä mielessä nämä hahmot on helpompi erottaa toisistaan, jos vaihtelee vaikka noita päitä keskenään. Mutta nyt mä laitan tähän poliisiautoon nämä etuvalot. Ja täältä löytyy nämä tutut siniset lamput. Hetkinen, mites tää nyt meneekään? Nyt täytyy olla tarkkana. Tässä joutuu kuitenkin katsomaan koko ajan noita ohjeita. Noin. Okei. Toi rosvo ei varmaan malta odottaa, että se pääsee kohta istumaan tähän mun vankiautoon. Mutta nyt meidän pitäisi kiinnittää tää tähän eteen. Ja sitä varten me tarvitaan tämmöset osat. Laitetaanpas nää tänne paikalleen. Noin. Ja sen jälkeen tää valo kiinnitetään tähän eteen. Sen jälkeen lisätään nämä valkoiset osat ja itse asiassa näissä on semmonen karhea pinta. Ja mä mietin, että onkohan nykypäivän Legoissa enää tota karheeta pintaa. Nyt en sattumalta muista yhtään mitään settiä, missä sitä olisi ollut, mutta voi olla toki, että joissakin niissä vielä on. Ainakin monissa noissa vanhoissa Lego-seteissä oli esimerkiksi talojen katoissa käytetty just tollaista jännää karhea pintasta palikkaa. No niin, mutta niin kuin näkyy, niin nyt siellä on jo kalterit siinä autossa. Seuraavaksi laitetaan sinne tämmöset. Mä en oikeastaan tiedä, mitä tarkoitusta varten nämä on. Tänne voi varmaan laittaa jotain noiden poliisien tarvikkeita. Tai sitten sinne voi laittaa vaikka jotain tämän rosvon löytämiä. Tai ei löytämiä, vaan varastamia tavaroita tai rahaa. Noin. Nyt mä yritin laittaa ne sillä lailla, että ne laatikot aukeaa samalla tavalla kuin tuossa kuvassa. Mä en tiedä, onko sillä merkitystä oikeastaan kumpaan suuntaan ne avautuu. Ei varmaankaan. Ja nyt siitä puuttuu enää katto ja sen jälkeen me voidaan laittaa rosvo sisään. Paitsi, että vielä on tarrojen laitto. Katsoinpas muuten tossa noin, että miltä näyttää nykyään tällainen vanginkuljetusauto, niin siinä taitaa muuten olla ikkunat vielä ton kalterien takana. Myöskin noi kalterit on vähän erilaiset, eli kyllä tää on ajan saatossa muuttunut tää Lego Cityn poliisiauto. Ehkä siitä on tullut vähän turvallisempi, sinne ei saa ainakaan enää käsiä väliin toi rosvo. Mutta nyt tässä on katot ja kaikki, mutta arvatkaa mikä tästä vielä muuten puuttuu. Tästä puuttuu tietenkin valot. Ja ne mä laitan tähän seuraavaksi. Mä kiinnitin jo valmiiksi tohon tollasen poliisitarran tohon yhteen osaan, eli mä valkkasin sen poliisitekstin. Näin, ja nyt laitetaan nämä siniset valot. Mutta arvatkaa mitä mun kävi tässä kasausvaiheessa. Mä unohdin laittaa nuo yhdet siniset valot. Onneksi ei kauheasti haittaa, nimittäin nehän voi aina jälkikäteenkin lisätä. Mutta tässä on nyt kuitenkin kaikki oleellisimmat osat. Laitetaan tää poliisimerkki tänne taakse. Noin, nyt tietää, että tää on poliisiauto. Sitten tähän ympärille laitetaan vielä nämä valot. Seuraavana olisi vuorossa näiden pikkuosien kiinnittäminen. Nämä on sellaisia osia, jotka laitetaan tuohon katolle. Täältä löytyy tällainen keltainen valo. Olisiko tämä sitten joku hälytysvalo? Sitten on myöskin tuollaiset kiikarit, jotka kiinnitetään kanssa tuohon kattoon. Ne tulee tähän. Ihan tuohon keskelle tulee tämä pyöreä osa. Ja siihen me laitetaan sitten tää keltainen valo. Noin. Alkaa olla viittavaille valmis. Tuolta se näyttää, mutta sitten renkaat. Seuraavana on vuorossa tosiaan renkaat ja näiden kiinnittäminen on todella helppoa. Harmaat osat työnnetään vaan tonne renkaan sisään. Tässä ei voi mennä vikaan. Tältä se näyttää. Nyt vaan renkaat paikalleen ja ei muuta kuin ajelemaan. Noin, hyvin kulkee. Seuraavana vuorossa on tietenkin tarrat. Ja näin, siinä meillä on valmiina vangin kuljetusauto. Eikö näytäkin aika mahtavalta? Mutta jotain vielä puuttuu. No tietenkin se, kuka sinne menee sisään. Tässä olisi aika hyvä ehdokas. Nimittäin poliisi on löytänyt rosvon. Nyt kun rosvo on saatu kyytiin, käy poliisin matka kohti poliisiasemaa.
Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas seuraavien videoiden parissa. Moi moi!